Tässä Raatikainen, tämä on Cashbook ja me ollaan saatu kunnia haastatella tuoretta Jussi-voittaja Mimosa Villamoa täällä Katajanokan kauniilla satama-alueella. Moi! Moi! Elikkä tää oli sun elokuvadebyytti, tää Päin seinä, eikö se ollut? Ja oli. Ja siitä Jussi heti alkuun. Kyllä. Millainen ihminen sä siis olet? Ilmeisesti semmonen, joka asettaa riman heti niin kuin mielettömän korkealle. Nyt on vähän paha lähteä jatkamaan, koska voi tietysti olla, että seuraavasta roolista niin ei tipu Jussia ihan niin kuin saman tien, mutta... Niin, no. Siis yllätyin itse äärimmäisen paljon, joten mä en ole vielä osannut muokata tätä, että mitä mä nyt tässä tein ja millainen tyyppi mä oon, kun tän Jussin sain, vaan vieläkin vähän silleen, mitä? Mitä? Haluan kuvitella, että se on tosi... Kiitos, kiitos. Päin seinä oli tosi hyvä elokuva. Tykkäsit tosi paljon. Miten sä päädyit sinne? Mä päädyin todella tylsästi koekuvasten kautta. Casting-nainen soitti minulle ja kysyi, että nyt olisi tarjolla tämmöistä roolia, että tuutko kokeilemaan. Menin kokeilemaan ja sitten soitti, että ohjaaja haluaisi tavata. Ja... Sitten menin Toivosen Armin kanssa niin kun koekuvaamaan sinne Antti-Heikki Pesosen luokse. Ja... Se oli sitten siinä. Oliko sulla niinku ne yhdet koekuvaukset vaan? Joo, se niinku nappasi suoraan sieltä. Niinku... Ja se oli sinänsä myös ihan kiva, ettei tullut näitä... Niinku... Kun välillä on niinku monia kierroksia ja sitten joutuu vähän niinku kaksintaisteluun jonkun kanssa. Et toi oli vaan semmoinen, että nappasi mut sieltä ja pisti Armin kanssa. Ja sitten kun se Armin kanssa toimi, niin sit se oli siinä. Okei, aika hienoa. Mitä te sitten teitte siellä? Kävittekö te läpi sitä tekstiä vai? No itse asiassa ei kauheasti. Siinä yhdessä, joka oli vielä niinku mun koekuvausta, kun mä tapasin heitä ensimmäistä kertaa, niin oli muutama kohtaus. Mutta siinäkin me juteltiin aika paljon vaan niinku hahmojen välisistä suhteista. Ja sitten kun oli roolit selvillä, niin kun me harjoiteltiin, niin silloinkin ei me sitä niinku tekstiä käyty läpi, vaan lähinnä keskusteltiin siitä, että ketä nämä tyypit on, joita me lähdetään esittämään. Joten se sitten auttoi, kun me sitten kuvauksessa ruvettiin näyttelemään. Ja sä toiminut juontajana kanssa? Joo, Ylen Galaxy-ohjelmassa. Siinä lukion ohella. Se oli tosi hyvä työ niin kuin lukion ohelle, koska ei tarvinnut joka päivä mennä. Mennään vaan sitten muutama päivä kuukaudessa sinne Tampereelle ja sitten pystyi kirjoittamaan kotoa käsin, kun oli aikaa. Koit sä, että se oli niinku, helpottiko se sun työtä sitten kameran edessä nyt näyttelijänä? Kyllä siis erityisesti se, että kamera ei pelottanut, koska mä muistan silloin, kun oli ensimmäinen kuvauspäivä Ylellä ja sit niinku kamera olikin tässä. Mä oon ihan kauhuissani, että mihin mä katon ja mitä mä teen ja apua. Mutta sit kun tottu siihen 3 vuoden aikana, niin ei tuolla kuvauksissa... Totta kai niin kuin muut asiat pelotti elokuvakuvauksissa, mutta se kamera oli silleen jotenkin tuttu. Sulla ei periaatteessa aiempaa kokemusta näyttelijänä ole ollut siihen, kun tää elokuva? Ei oikeastaan. Onko teatterilavalla ollut? No yläasteella oli semmonen niin kuin ilmaisutaidon ryhmä joka torstai siinä. Ei itse asiassa, oli Karakallion nuorisotilalla ihan kouluni vieressä. Mutta se oli kans, siis kyllähän me aina niin kuin yritettiin vuodessa yksi teatteriesitys saada kasaan, mutta se oli vähän semmoinen niin kuin kaveriposse, joka meni sinne ja välillä me saatettiin niin kuin 1,5 tuntia vaan jutskata ja sitten välillä ohjaus, että hei, et kokeillaanko vaikka improa jotain, mutta se oli enemmän semmoista niin kuin hauskaa kavereiden kanssa hengailua ja sitten välillä tehtiin jotain, mutta semmoista hyvin harrastepohjaista. Ja koska sä sitten tajusit, että sä haluat näytellä vai haluatko jotenkin näytellä? Haluun. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että mun tuleva ammattinimikkeeni välttämättä olisi näyttelijä, mutta se oli ehdottomasti niin hauska kokemus, että jos pystyn pitämään sen jotenkin mukana ja jatkamaan, niin totta kai mä haluan jatkaa ainakin niin pitkään, kun se on kivaa. Ja jos jossain vaiheessa ei olekaan enää kivaa, niin sitten etin jotain muuta. Toistaiseksi se on erittäin, erittäin antoisaa ollut. Milloin sä tajusit sen sitten? No, mitähän? No kyllähän se jotenkin... Ei ole koskaan ollut silleen mitään suurta ongelmaa näytellä. Että vaikka mä en ole
aktiivisesti harrastanut teatteria tai hakeutunut koekuvauksiin, niin ei se siinä ollut. Se on, kun on soittanut, mä oon niin, soittanut musiikkiopistossa, siellä niin tuli konsertteja ja sitten mä oon dubannut, niin siitä tuli jo niin sitä ääninäyttelemistä. Jotenkin kaikki on kasautunut semmoiseen. Ja sitten tuolta Ylelläkin, niin kuin, että on TV-hommia tehnyt, niin kaikki jotenkin yhdistyi siihen, että mä voisin vaikka näytellä, että tässä jotenkin, vaikkei näyttelijä pohjaa, niin kuitenkin jonkunnäköinen pohja valmiina. Ainakin esiintymisellä. Joo. Pamautan tän sitten. Onko näyttelijä taiteilija? On. Kyllä. Hermostutko sua ikinä kuvauksessa? Joo. Kyllä. Miten sä pystyt suhtautumaan? No ensinnäkin siis, kun mähän opin jotenkin siinä tehdessä. Ja no tietysti ensimmäinen päivä hermostutti, mutta huomasin siinä pikkuhiljaa, että et on pakko olla niin kuin jotenkin mielen rauha tai niin kuin silleen yleinen hyvä tai ainakin niin kuin ok fiilis, kun menee kuvauksia. Nyt jos oli joku jotain murheita tai tämmöistä, niin ne piti jotenkin saada selvitettyä ennen kuin menee sinne, koska sit ne sekoittaa pään ihan kokonaan ja ei pysty keskittyä 100% siihen, miten tekee tai mitä tekee, jos on joku ikävä ajatus täällä takaraivossa, mutta ei jotenkin, sit kun sen tajus, että miten homma toimii, niin loppuun kohden hermostutti vähemmän ja vähemmän koko ajan. Mitä sä opit sen kuvauksesta? Aika paljon sellaisia, tietysti myös niin kuin teknisiä asioita, että miten ylipäänsä elokuva kuvataan, tai niin kuin, ketä kaikki on paikalla, mitä ihmisten työnkuviin kuuluu, mitä mun työnkuvaan kuuluu, tämmöisiä niin kuin käytännön asioita, mutta kyllä musta jotenkin tuntuu, että siinä samalla, vaikka kukaan ei niin kuin kädestä pitää tullut näyttämään, niin kyllä siinä oppi näyttelemisestäkin sitä sun toista ja niin kuin varsinkin toisen ihmisen kanssa näyttelemisestä. Epäonnistu se ikinä. Kyllä, voi että. Siellä on, se on välillä on hiukan hankala jopa katsoa sitä leffaa, kun on itsellään ollut sellainen selkeä visio, että nyt mä teen tän näin ja tää näyttää sit niinku, sit se näyttää hyvältä ja sit huomaa, että hän onkin ottanut tän niinku ihan toisen oton, joka ei todellakaan näyttänyt mun mielestä yhtään, että tää on niinku ihan silkkaa urpoilua ja voi ei. Tai sitten, että no ei kyllä näyttänyt yhtään tai kuulostanut yhtään siltä, mitä olin ajatellut. Mutta siis Jos se kelpaa ohjaajalle ja leikkaajalle, niin nehän ne päätökset tekee. Sitten se kelpaa kaikille. Sitten se kelpaa mullekin. Onko sinulla mielessä jotain tiettyä, mitä sä haluaisit kameran takana? Ei mitään niin kuin yhtä tiettyä. Mä oon ihan niin kuin täysin vielä tämmönen, mulla on opiskelupaikkaakaan vielä, että en osaa sanoa, että mikä sitten vie mukanaan lopulta, mutta tällä hetkellä näytteleminen on erittäin mieluisaa ja kiva, että sitä saa tehdä. Eli mitä neuvois haluat antaa näyttelijäksi? No itsekin vähän niin kuin näyttelijäksi pyrkivänä voisin sanoa, että pitää olla rohkea ja nolata itsensä aika paljon, koska se auttaa. Sitten kun on nollannut itse sen muutaman kerran, niin sit se ei enää tunnu niin pahalta. Ja sitten ainakin mä uskalsin tehdä vähän reippaammin. En mä tiedä, jotenkin. Muistakaa pelleillä välillä, urpoilla.